Monesti puhutaan siitä, että miten maailma tulee loppumaan. Teorioita ja uskomuksia olisi varmasti joka päivälle asti. Monet eivät kuitenkaan ota huomioon, että esimerkiksi tälläkin videolla oleva aihe nimeltä Ebola meinasi karata pahasti käsistä todella isoksi epidemiaksi pari vuotta sitten. Tämä on vain yksi monesta lähellä piti tilanteesta ihmiskunnan historiassa ja ajattelin tehdä videon 5 kerrasta, kun ihmiskunnan loppu oli lähellä. Vuonna 1995 Venäjän sen ajan presidentti Boris Jeltsin sai varoituksen, jonka mukaan amerikkalaiset olivat laukaisseet ydinpommin Norjan rannikolta ja että se suuntasi pelottavaa vauhtia kohti Venäjää. Ydinaseet asetettiin Venäjällä hälytystilaan ja ydinasesalkku tuotiin presidentille ja 2 muuta salkkua 2 muulle johtohenkilölle. Presidentin ja johtohenkilöiden piti päättää, että painavatko he salkkujen kytkimiä, joka olisi laukaissut Venäjän ydinaseet kostona kohti Amerikkaa, ja heillä oli vain noin 8 minuuttia aikaa tehdä päätös. Sillä aikaa sotilasjoukot olivat jo sukellusveneissä valmiustilassa hyökkäämään. Kun kaikki odottivat viimeisiä käskyjä, niin sanottu amerikkalainen ydinpommi katosi tutkasta. Myöhemmin selvisi, että tämä niin sanottu ydinpommi ei ollut ydinpommi, vaan tutkimusraketti, jolla tutkittiin suomalaisillekin hyvin tuttua luonnonilmiötä nimeltä revontulet. 3. maailmansota olisi syttynyt, ellei Boris Jeltsin olisi epäillyt pommituksen todenperäisyyttä ja päättänyt kieltäytyä salkun kytkimen painamisesta, vaikka Venäjällä onkin käytäntö, jonka mukaan ydinaseet pitäisi laukaista, jos uskotaan, että ollaan hyökkäyksen alaisena. Eikä siinä vielä kaikki. Venäläisille oli ilmoitettu monta viikkoa aikaisemmin näistä tutkimusaikeista, mutta jostain syystä tämä tieto ei koskaan päätynyt ilmatorjunnan korville. Karua kyllä, mutta 3. maailmansota ja ihmiskunnan loppu oli todella lähellä, vain 1 napinpainalluksen päässä, ja kaikki tämä 1 tutkimusraketin takia. Vain 5 vuotta sitten, vuonna 2012, auringon pinnalla räjähti. Räjähdys vastasi uskomatonta 10 000 ydinpommia ja vapautti todella isoja määriä auringosta lähtenyttä plasmaa avaruuteen arvioidulla 2000 kilometrin sekuntinopeudella. Voisin tähän väliin sanoa, että meillä oli todella hyvä tuuri. Aurinkomyrsky osui maapallon kiertoradalle, mutta maapallo oli 2 päivän päässä tästä kohdasta, mihin aurinkomyrskyn hiukkaspilvi osui. Mitä sitten olisi tapahtunut, jos hiukkaspilvi olisikin osunut maapalloon? Kivikausi olisi hyvä sana kuvaamaan sitä, mitä olisi tapahtunut. Nimittäin aurinkomyrsky olisi tuhonnut joka ikisen laitteen, mikä on maapallolla vain kytketty sähköverkkoon, ja pienenä mausteena siihen päälle vielä todennäköisesti maapallon koko sähköverkon. Tämä olisi tarkoittanut sitä, että laitteet kodinkoneesta suuriin tehtaiden laitteisiin ja internetservereihin olisivat olleet poissa pelistä. Ruokaa ei olisi voinut valmistaa, saatika lajitella normaaliin tapaan. Sairaalan laitteet olisivat epäkunnossa ja sairaita ihmisiä pystyttäisiin hoitamaan vain vajanaisin keinoin. Ja tässä olisi ollut vain pieni osa aurinkomyrskyn vaikutuksista ihmiskunnalle. Aurinkomyrsky olisi aiheuttanut maailmanlaajuisen paniikin ja hätätilan, ja jos myrsky olisi osunut kohdallemme, korjaisimme vahinkoja todennäköisesti vielä tänäkin päivänä, ja on laskettu, että jos myrsky olisikin osunut kohdallemme, se olisi aiheuttanut yli $2 biljoonan vahingot. Asteroidit on vielä uhka tänäkin päivänä. Ihmiskunnalla ei ole menetelmää, jolla tämä uhka voitaisiin eliminoida, ja jos asteroidi osuu maapallolle, se voisi ihan helposti pyyhkäistä kaiken elämän maapallolta ilman minkäänlaista armollisuutta. Vuonna 2015 pidätettiinkin jo hengitystä, kun NASA seurasi halkaisijaltaan 2,5 kilometrin kokoista asteroidia, joka pyyhkäisi maapallon ohi 6 miljoonan kilometrin päästä, onneksi turvallisesti. Vaikka välimatka kuulostaakin suurelta, niin se ei ole avaruuden mittakaavoissa todellisuudessakaan kovinkaan suuri. Jos asteroidi olisi muuttanut suuntaansa vähänkään matkaa, olisi ollut hyvinkin mahdollista, että se olisi osunut maapalloon. Jos näin olisi käynyt,
Maapallon ilmakehä olisi rikkonut asteroidin useiksi pieniksi lohkareiksi, ja nämä lohkareet olisivat tuhonneet tieltään kaiken ja todennäköisesti aiheuttanut maanjäristyksiä, tsunameja ja tuhonnut suurimman osan maapallon elämänmuodoista. Vielä karumpaa on se, että aurinkokunnassamme uskotaan olevan biljoonia asteroideja ja miljoonat niistä yli kilometrin kokoisia. Lisäksi NASA ei todellisuudessa tiedä, mihin suurin osa asteroideista suuntaa, ja yleensä he huomaavat asteroidit vasta, kun ne ovat menemässä maapallon ohi. Tämän takia NASA onkin suunnitellut menetelmää, jolla asteroideja voitaisiin tuhota tai niiden suuntaa muuttaa tulevaisuuden uhkien varalle. Toivottavasti kun seuraava iso asteroidi uhkaa meitä, ihminen on jo keksinyt jonkunlaisen järjestelmän asteroidien varalle. Ebola-virus säikäytti monia ihmisiä maailmassa, myöskin suomalaisia, kun sen leviämistä Liberiassa, Sierra Leonessa ja Guineassa ruvettiin uutisoimaan ympäri maailmaa. Sen pelättiin saapuman myös teollisuusmaihin, ja esimerkiksi lentoyhtiöt rupesivat mittaamaan kuumeita ihmisiltä, jotka matkustivat Ebola-epidemia-alueelta muihin maihin. Ebola on kuolettava virus, joka aiheuttaa verenvuotokuumetta ja epidemian aikana tappoi arviolta 15 000 ihmistä ja 80% niistä, jotka siihen sairastui. Ebolan oireita ovat esimerkiksi korkea kuume, voimattomuus, oksentelu ja ihottumat. Epidemia oli pahin pitkään aikaan. Se kerkesi levitä pitkän aikaa ihmisistä toiseen, koska riskialueiden asukkailla oli vähäinen tietämys viruksesta ja siihen reagoitiin liian myöhään. Myöskin Ebolan pelättiin sairastuttavan miljoonia ihmisiä jo vuonna 2015 ja muutamia tapauksia raportoitiinkin muun muassa Espanjassa ja Yhdysvalloissa. Mutta onneksi ihmiset yhteisvoimin taistelivat sitä vastaan riskialueella ja se saatiin kuriin. Tällä hetkellä on kehitetty rokote, joka on ainakin käsittääkseni toiminut todella vahvasti Ebolaa vastaan ja tällä hetkellä ei pitäisi olla suurempaa hätää. Musta surma oli 1300-luvulla myllännyt kulkutauti, jonka oireena oli todella korkea kuume ja turpoavat imusolmukkeet, jotka muuttui taudin edettyä mustiksi paiseiksi. Lopulta nämä paiseet puhkesivat tappaen taudinkantajan. Tauti tarttui niin helposti, että kun edellinen tartuttaja kuoli, seuraavalla oli jo taudin ensioireita. On arvioitu, että mustasurma tappoi 50 miljoonaa ihmistä ja se myös tarttui lehmiin, kanoihin ja muihin eläimiin, joten mikään ei pysynyt turvassa mustalta surmalta. Ihmiset tekivät siihen aikaan mitä vaan pysyäkseen mahdollisimman kaukana tartunnan saaneista. Lääkärit eivät halunneet hoitaa sairaita ja kauppojen ovet pysyivät visusti kiinni. Mutta silti mustasurma saattoi pyyhkäistä kokonaisen kylän ihmisiä alle viikossa, joten mikään ei säästynyt taudilta. Tauti levisi myös meriteitse eri maihin ja kun laivoja saapui satamaan, suurin osa miehistöstä saattoi olla jo kuolleita ja muutamat henkihieverissä. Ja kun ihmiset nousi laivaan, he olivat jo saaneet tartunnan ja näin tauti levisi todella useaan paikkaan. 1300-luvulla epäiltiin, että tauti leviää ilmateitse ja esimerkiksi paavi nimeltä Pierre Rogers istui 2 avotulen välissä pahimpaan tartunta-aikaan ja näin säästyi ruhtolta ja selvisi. Todennäköisintä on kuitenkin, että mustan surman aiheutti paiserutto, jota tartutti rotista lähteneet kirput. Voimme kiittää onneamme, että nykyään lääketiede on huippuluokkaa ja monet sairaudet voidaan hoitaa nopeasti ilman ihmishenkiä. Sen takia myös epidemiat eivät kerkiä levitä suuriin mittakaavoihin ja säästämme tieteen vuoksi parhaassa tapauksessa miljoonia ihmishenkiä tämmöisten tapauksien sattuessa. Siinä oli taas muutamia mielenkiintoisia aiheita, mitkä on ainakin itseäni kiinnostanut. Jos tykkäsit videosta tai vaikka jos se veti sulta aivot solmuun, niin taas kerran tykkää ja kommentoi. Myöskin uudet katsojat, jos haluatte nähdä mun tulevaisuuden materiaalia, niin tilatkaa tää mun kanava. Sitten vaihteeksi on taas sanottava, että kiitos jo reilusta 3000 tilaajasta. Jatkakaa samaan malliin. Peace out.